Jani Rita Northforce kanavalla tässä reenien jälkeen vieraana. Miten se reeni maistui, miten kulki? Ihan hyvä treeni oli, että tänään vähän tämmöinen palauttavampi harjoitus. Meillä oli eilen hyvä peli, voitettiin peli ja tänään sitten palauduttiin, että nyt ollaan huomenna taas valmiin treena. Okei, mennään sitten vähän tuohon harjoitteluun tai nesteytykseen ja tällaiseen palautumiseen. Northforcehan teki teille tuossa kesällä treenikaudella ja harjoituspelien aikana henkilökohtaisen nesteytysohjelman. Kerro vähän siitä kuviosta, miltä se susta tuntui ja mitä siinä oikein tehtiin. No joo, meillä on kaikille annettu ohje, että mitä tuotteita pitäisi käyttää. Sitten meillä on tuolla huoltajat huolehtivat, että aina on tuotteita tarjolla. Kukaan jokin pelaaja sitten tekee omat päätöksensä, että käyttääkö niitä vai ei. Itse on tullut siihen tulokseen, että käytän. Mä kokeilin niitä ja havaitsin ne hyväksi, että mä rakennan mun niin kuin kivialan siihen kumminkin suomalaiseen perusruokaan, mutta sitten me kumminkin treenataan niin kovaa ja hikeä valuu sen verran, että tarvii sitä ekstraa, että mä käytän haista ekstraa, että mä käytän speed and skillia, extremeä silloin kun on oikein hikoiltu palautuksia ja sitä strength juomaa. Muistatko yhtään paljon meni nestettä, mikä sun nesteen kulutus oli silloin peleissä ja paljon tippu paino peleissä? Se taisi olla semmoista 5 kilon luokkaa, että se on kumminkin tosi huima määrä ja siinä saa kyllä juoda tosi paljon, että siinä just kun on tommosia kuumia halleja pääsee paljon pelaamaan, niin silloin just se extreme tulee kyseeseen, että silloin me käytän sitä ja se auttaa sen nesteytyksen. Oletko huomannut mitään eroja aikaisempiin kausiin, kun ei ole ollut esimerkiksi tätä extremeä käytössä, että jaksaa paremmin tai ei kramppaa jalat tai muuta vastaavaa? No se on aika vaikea sitten kumminkin vertailla, kun nyt esimerkiksi viime kesänä me harjoiteltiin vähän eri tavalla, Harri Hakkarainen tuli tuohon vetämään meille kesätreeneet. Kumminkin se pohja, sitä aletaan rakentaa sieltä ennen vappua jo. Aletaan kesätreenaa yhdessä ja tehdään paljon töitä, että se on sitten kaikki tuommoiset hienosäädöt sun muut. Niitä on vaikea sanoa, että minkäkin verran sitten vaikuttaa, mutta nyt on löytynyt hyvä paketti ja tehty kesää töitä, niin on ihan hyvin luistin kulkenut. Luisti on kulkenut ja ainakin tuossa syyskaudella olin huomaavina, niin että vähän minuutitkin nousi. Keskimääräinen peliaikaottelusta taitaa näyttää vähän yli 15, mutta syksyllä pelasit kyllä 20kin, ja mikä oli enemmän kuin viime kaudella. Joo, se tietenkin aina riippuu loukkaantumistilanteesta, mikä on joukkueessa loukkaantumistilanne, että mä aloitin kauden kolmoskentässä ja sitten meillä tuli vähän loukkaantumisia, pääsee enemmän pelaamaan ja toivottavasti nyt saadaan taas nippu kasaan, että on hyvä sitten mennä kevättä kohti. Tehoja tulee, minkälaisia tavoitteita, noin niin kuin, no mestaruus on selkeä, mutta entäs onko itsellä mitään? Kyllä se on semmoinen tasainen suorittaminen illasta toiseen ja just yrittää pitää itsensä mahdollisimman hyvässä kunnossa ja saada kaikkeensa irti joka ilta. Että semmoinen tasaisuus on ehkä se avainsana, mihin pyrin. Mennään vielä vähän takaisin tähän Northforcen tuotteisiin. Miten sä näet, voisiko näistä olla ihan omia tuntemuksia, voisiko olla kuntoilijoille, harrastelijoille hyötyä meidän tuotteista, esimerkiksi joku strength tai speed and skill? Totta kai niitä kannattaa kokeilla, jos haluaa panostaa lajiin ja kehittyä, niin kannattaa kokeilla, miltä siitä sitä tuntuu. Kuukauden koittaa, treenaa, katsoo vähän miltä se tuntuu ja sitten tekee päätökset sen jälkeen, että kannattaako jatkaa vai. Itse kesä koitettiin näitä ja syksyllä koitettiin, niin on ollut hyvä fiilis pelata ja on jatkanut siitä. Ainakin voimaharjoittelussa niin proteiinin tarve ja saanti on ihan niin kuin välttämätön ja tuommoista 95 kilosta, katsotaan sun mitat vielä tuosta luntataan, 185 ja 96 kiloa, että se nyt ei tule ihan ilman justiin sitä proteiinin saantia eikä tietenkään ilman treeniäkään. Joo, totta kai. Muuten alkaa kone piiputtaa, jos ei siihen kiinnitä huomiota tuohon palautumiseen ja just ravintoon ja noihin lisäravinteisiin. Et ne pitää tosiaan olla kohdallaan ja niitä pitää kokeilla, mikä on hyväksi ja auttaa siihen omaan jaksamiseen. Muuten sitä kaudellakaan sitten piiputtaa. Ja tuossa meillä on välillä ollut näitä sykemittereitä treenissä, niin parhaimmillaan 2500 tuommoisessa treenissä menee kaloreita. Et sitä ei ihan syömällä kumminkaan saa, että siinä on pakko jotain lisäravinteita käyttää, että saa se palautumisen taas käyntiin. Kiitoksia Jani tästä ja tsemiä loppukautta. Kiitos paljon.